Monesko bonusta jo on? 10. On puolet vielä jäljellä, 6600. No, yli puolet on saatu, että... Voi kun ei olisi huono. Jääpikö noin nyt tuohon? Ne kasvaa. Aina kun tulee voitto. Vai liikkuuko ne? Liikkuu ja aina kun tulee voitto, niin ei kulu kierros. Tapiko ne sitä kierroksia? Ei sitä saa, mutta ne ei kulu ne kierrokset, jos voitto tulee. 3 kierrosta on vaan alussa. Hyvä. Ilmaskierros. Niin, se niinku korvatun kierrokset on taas 3. Voi että, kun se sinne perälle työntää. Hyvä. Menkää alakku. No nyt osuu väkisi. Mm. Oi hyvä. Pello. No sormukset. Mm. 90, okei. Okay. Ai ne mikä osu, niin ne antaa kerranta lisää niinkö? No tuli tuolla. Enkä kaikki alakunta jotenkin hyvin. Ei mennä. Voisko tulla lisää noita väliin? Ei niitä voi tulla enempää. Oi tuli, hyvä! Oi täys ruutuu! Mutta vie pienet kertoimet on. Niin, mutta tää hyvin maksaa. No jotakin. Ai jotakin! Pikku naperota. Eli voinko sanoa jo plätsi? No, voin sanoa plätsi kuule. No pikkusia tuommoisia. No 5 000, ei. 2,5. Ei mitään 5 tonnia. Oho! Oikein kunnon plätsi tuli. Nuo kertoimet nyt tuohon. No nyt meni yksi. Mm. On nyt osu väkisin. Ei osu. Eikö? Eikö tuommoista riviä olemassa? Ei, mutta osu silti joku tuossa. Riittää, jos yksi premikka alussa, niin silloin riittää 2 kuvia. Nyt ruppes olemaan kertoimet ihan ok. Niin, tuli plätsi. Minunkin mielestä. Ai, ai, ai. No nyt, nyt meillä on enää viimeinen kiekka. Ei käy. Tässä joku ihme pelastus tullut. Niin. 2. Ei tullut. Mutta oli tää ihan hyvä. Hirvet kertoimet oli. No ei oo, kyllä ne noussu 50kin alan näkyy monella. 2720. Ei tää nyt ollut kuin joku 540, 550x. Ei nyt niin hirmunen ollut. No ihan ok. No voi sanoa okoks.